2/3 kyydittää. B-ly. Ohjelman teille tarjoaa Power. Ystävät, tämä ohjelma on puoliksi asiallinen, puoliksi ei. Eräänlainen mediatodellisuuden kimeera. Eli tultasyöksevä leijona, jolla on vuohenpää selässä ja käärme jalkovälissä. Ei kuitenkaan huolta me ei purra, paitsi kaikkea mikä liikkuu. Tämä on Heikelä ja Koskelo, 23 minuuttia, Koskelo ja Heikelä. Tämänpäiväisessä mediatodellisuudessa bensan hinta on noussut erikoisen korkealle. Ennen kaikkea sitä se on Suomessa. Kysymme, onko mitään tehtävissä, voidaanko bensan hintaa pudottaa kuten muualla maailmassa, vai ei se vaan sitten käy. Patreon-jakso tulee tänä lauantaina, pistäkää Patreon-tili tilaukseen, niin päästään nauttimaan siitäkin sisällöstä. Mutta sitten asiaan, ehkä niin kuin olennaisimpaan havaintoon. Anna tulla. Mikä olen niin kuin tehnyt tänä vuonna. Hyttyset on palannut, ja ne on palannut ihan helvettimäisenä hyttysparvena, niin kuin sanotaan. Siis hyttyset? Joo. Joo. Kai meillä stadissa mitä hyttysiä. No ei nyt stadissa, mutta kävin tuolla Vihdissä ja sitten pidi ovi auki, kun oli niin kuin kesänessä. Ai. Sitten yritin nukkua, niin se oli. Joo. Mä allekirjoitan. Itsehän tuli juuri Barcelonasta. Olenhan kosmopoliitti. No, oliko siellä ihan niin hyttysiä? Siellä oli ihan niin hyttysiä ja kaikkea muutakin. Onko tässä on tapa sanoa, että siellä ei ollut hyttysiä? Pitäkää tunkkine, viettäkää kesäpäiviä Keravalla ja Riihimäellä. Joo, vähän toikin. Ei kun, siis oli kivaa kulttuurimatkailua ilman hyttysiä. Itse arvostan hyttyksettömyyttä. Joo, pakokaasuhan ne tappaa, mutta Vihdissä sitä ei ole riittävästi. Sen sijaan sieltä saa semmoisia paukamia, että sitten niin kuin sama hyttynen, mä veikkaan, että se on sama paskinen, puree niin kuin 4 kertaa vierekkäin. Ja tässä kesän alussa, niin nehän oikeasti kutisee. Eli pieleen meni tämäkin kesä. Ai. Hei, tiedätkö mikä muu on selvä kesän merkki? Sehän on burgerifestarit. Ah, totta. Ja, me ei nyt Artukassa ole tässä siinä mielessä osallisena mitenkään, mutta kun kaverit järjestelee burgerifestareita, niin meiltä tulee täältä shoutoutit ihmisille. Nythän sehän starttaa huomenna. Joo, siis keskiviikosta alkaen rautatieaseman, tai rautatien torillaksi nyt on siinä Helsingissä. Siellä esiintyi tänä vuonna, siellä on Pyhimyks, Teflon Brothers, mitä kaikkea siellä on. Eli kyllä. Musiikkia, burgereita, olutta. Ehkä voisi suositella menemään, itse asiassa tänään lounaksikin burgerin. Scandinavian Music Group tietojeni mukaan myös musisoi siellä, mutta keskiviikosta eteenpäin. Torilla sieltä saa, yksi oli kova juttu, viime vuonna oltiin siellä, niin syötiin noi tasting menu. Eikö syöt hampurilaisia? Niin, hampurilais tasting menu, hei. Mm. Okay. Kannattaa ottaa haltuun, mutta hei, mennäänkö itse asiaan? No mennään, onko nyt seuraavaksi päästään niin pääaiheeseen? Pääaihe ei, on. Ei ihan vielä. Ei, kun saat kello. Saat kellomiehiä. Joo, totta. Niin haluan näyttää sulle jääkiekkoilijan kuvaa. Onko tuttu hahmo muuten sulle kuvissa? Onko tämä Jutilan Timo? Sehän on Jutilan nuori, Timo. Nuori Jutilan Timo. Joo, Jutilan Timo, 95 mestaruuspaita päällä, never forget. Tämä oli se keissi, kun ne tuli niillä avoautoilla. Jollain harraste-avoautoilla, tällaisia vanhoja historiallisia avoautoilla keskustaa, se meni kaikki aivan paskaksi. Ne oli aivan kännissä. Ja sitten toi, niin kuin koko toi muoti ja toi, niin kuin, myös nuo ihmiset toppatakeissaan tuolla takana. Niin, siis niin. Tässä oli tosiaan kulunut vain 2 vuotta Neuvostoliiton päättymisestä, jotenkin se näkyy tässä. Mutta tiedätkö, kaikki näytti Neuvostoliitolta vuonna 1995. No, siis menitkö minne vaan, niin katsot vanhoja kuvia. Jutilla näyttää ehkä pikkasen DDR:ltä enemmän. Mutta nyt tässä tulee nyt se juttu. Hyvännäköinen mies. Tässä tulee se juttu nyt, että tämä kaikki on all fine and well. Mutta nyt, jos mä saan ohjaajalta vielä kuvan tohon, vielä kerran tuohon Jutilaan, niin nyt on jotain sellaista, mikä olisi sulle. Hei, mites jutikello? Oi, kun mahtava. Siinä ei ollenkaan. Mun yhä kaveri Lontoi. En mä ole mikään kellomies, mutta oli jutikello, niin oli pakko homma. Mua nauratti, kun mä näin. Tulit mieleeni, että me ei ehkä hoidettua sulla jutilla. Aarnikello, siinä on tehty puusta noi kellot. Ilmeisesti sä tiedät paremmin. Koneisto tulee varmaan jostain tuolta Aasian suunnalta, mutta sitten puu, remmi ja sitten puukoppa ja ilmeisesti Juti Design. Kyllä, Juti vahvasti läsnä. Mä itse säväytti kyllä, että
Jos jostain löytyy sen verran ylimääräistä, niin ehkä juti kello. Onko tuo kallis? Tänäkin en mä tiedä. En mikään ei ole riittävän kallis, kun on kyse Jutilan Timon designista. Kenties. Hieno mies. 5 korkeasta polttoaineen hinnasta. Sinulle sen sijaan sanon, että älä ole jääräpää, vaan osallistu autoilun tulevaisuuteen. Nimittäin me teemme kaupallista yhteistyötä Beelyn kanssa, joka tarjoaa ratkaisun avaimet autoilupulmiisi. Auton omistaminen on kivaa, mutta sisältää yllätyksiä. Beely on huoleton vaihtoehto laskutaitoisille. Sun ei tarvitse murehtia arvon alenemisista, huoloista, korjauskulusta tai mistään muustakaan ikävästä. Ja laskutaitoa tarvii just sen verran, että autoilet kiinteällä kuukausihinnalla, kun mikäkin vapaa herra. Beely tuo auton oven ovellesi, koska olet sen arvoinen. Tässä kaupallinen tiedotteemme tänään. Lisää linkistä alhaalla. Ja tästähän päästään aika hutera laasinsilla tuohon bensahinta-aiheeseen, koska suurin osa autoista, joilla Suomessa ajetaan, niin kulkee bensalla. Niin. Ja muuten tullaan käsittelemään autoiluaihetta vielä tässä kesäkuun aikana yhden spessujakson muodossa. Mutta tänään pureudutaan nimenomaan siihen kipuhintaan, mikä polttoaineessa tällä hetkellä on, joka on siis seurausta lähinnä varmaan Ukrainan sodasta ja muista sellaisista asioista, mitkä siihen kytkeytyy. Ainakin Ukrainan sodasta, mutta myös sitten tietysti hullusta talouspolitiikasta tässä männä vuosina, joka varsinkin nyt sitten COVID, näiden, mitä sen sanotaan, elvytyspakettien jälkeen tulee kotiin takaisin tämä inflaatio. Niin sitä voisi ehkä ajatella. On vähän semmoinen fiilis, että tässä on tehty kaikenlaista. Jotenkin asiat on jatkunut yllättävän normaaleina, yllättävän pitkään, miinus se sota. Niin ehkä tässä rupeaa tavallaan menee maksuun nyt se hinta, mitä tässä on esimerkiksi tällä löysällä fiskaalipolitiikalla vähän niin kuin paisuteltu. Juurikin mutta tämä. Tilanne on siis se, että bensan hinta on noussut 30 senttiä pelkästään toukokuun keskihinnasta, eli tässä niin kuin kuukauden aikana. 95 bensan hinta on keskimäärin noin 2,60 € litralta ja diesel noin 2,40 € litralta, kertoo Hesari. Mm-hmm. Ja dieselissähän on se paskanmainen puoli, että siihenhän tulee tietysti päälle dieselvero. Eli se, millä on niin kuin aiemmin perusteltu, että joo, ostat dieselauton, niin maksat toki veron, mutta sitten saat tankata halvemmalla, niin sehän nyt ei oikeastaan enää käy järkeen. Joo, mä muistan hyvin sen ajan, jolloin pumpulla diesel oli merkittävästi halvempaa, mutta rupeaa olemaan niin kuin samoissa hinnoissa, jos tosiaan siihen tulee toi päälle, ja sitten, en mä tiedä, niin kuin dieselin saastuttavuuskin on laskenut, ne on niin kuin lähestynyt toisiaan niin kuin perinteinen bensamoottori ja dieselmoottori mun ymmärtääkseni, niin se on enää iso ero. Joo, paitsi mutta siis se on, mä en oikein tykkää ihmiset, jotka ajaa dieselautolla, miksi ihmeessä? Käytä bensiiniä. Siinä on parempi vääntö, kato. Se vääntö niin, mutta bensiini tuoksuu paremmalta. No se on totta, ja sitten sähköautossa on parempi vääntö kuin dieselissä, ainakin joku niin väittää, minä tästä mitään tiedä. Niin. Mutta ennen aikaan dieselmoottorithan oli semmoiset, ne piti semmoista outoa kolhisevaa ääntä. Siellä tikinä. Se on niin sellainen ei nyt ollut millään tavalla kiva, mutta nykyään ei tee sitäkään kai. Ei siinäkään ole. Sen verran sanon muuten tästä dieselistä ja bensasta vielä nyt, kun tässä hetki ollaan pysäkillä, niin tämä on hämmästyttävä asia, kun näissä isoissa moottoriveneissähän on nämä dieselvehkeet. Ja itselläkin niin nyt on tarkoitus taas kesällä vuokrata vähän tota venhoa, niin aikaisemmin siinä pääsi, kun koira veräistä, varsinkin silloin vielä vanhaa hyvää aikaa, kun saa ajaa polttoöljyllä, joka oli käytännössä kai siis niin kuin samaa kamaa kuin diesel eri väristä, toki verotussyistä. Niin, ymmärtääkseni se on lähinnä just verotussyyt, ja Suomen puolustusvoimat on ainakin jossain kohtaa historiansa käyttäneet nimenomaan sitä verovapaata, että se ei ole sitten dieseliä, vaan sitä. Kyllä, se on eri väristä. Panssarivaunut aika paljon kuluttaa sitä, kun niillä ajetaan, se on aika iso ja painava vehje. Sekin tässä, siis ihan säälis käy, kun ajattelee puolustusvoimia, miten Parolan panssariprikaatissa, niin onko niillä varaa enää tankata? Mietin, kun pientä ihmistä, jolla ei ole kohta varaa käydä lähimmässä City Marketissa sen takia, että se maksaa liikaa. Sitten mä mietin Parolaa ja panssariprikaattia. Mä en tiedä, kumpaan tavallaan niin mun sydän itkee niin verta enemmän kumman puolesta. Mutta onko toi porsaareikä tukittu nyt veneilystä? Joo. Tämä polttoöljyhomma, se lähti jo 15 vuotta sitten tai ehkä 20 vuotta sitten, en mä nyt muista ulkoa, mutta silloin kun itse alkoi veneilemään, niin mulla oli tällainen V6 bensakone omassa vehkeessä, eli pienessä kusisessa boosterissa, mikä mulla oli. Mä muistan vaan, että jengi niin nyrpisteli nokkaasti, että ei tuossa ole niin mitään järkeä, että kuinka paljon tuo kuluttaa tai paljon tuo maksaa tuo bensiini
suhteessa. Eikö niin? Oliko se 3 markkaa litraa? Niin, jotain vastaavaa. Jonnet ei muista. Nyt sekin on tullut vähän takaisin, että kyllä mä sanon, että toi voi olla yllätys monelle. Tulevana kesänä toi polttoaineen hinta on niin kuin vesillä. Joo, siis tässä rupeaa siis ihmisellä olemaan niin kuin, aito hätä. Tässä on tullut vastaan laskelmia ihmisten, ihmisten arjesta. Mm. Esimerkiksi Twitterissä kulurakenne lasketaan auki. On sellaisia perheitä, missä pitäisi päästä töihin, sitten toisella on 100 kilsaa suunta, toisella on 60 kilsaa suunta. Ei niin. Sitä kutsutaan maaseudun elämäksi. Aivan. Niin rupeaa olemaan vähän mahdoton tilanne. Mm. No mitä nyt sitten tehdään, kun se ei välttämättä jää edes tähän 2,60 € litralta. On väläytelty mahdollisuutta, että bensan vero esimerkiksi tilapäisesti laskettaisiin, jotta ihmiset pystyisivät elämään. No onneksi Yleisradio antaa meille tähän asiantuntijan suulla. Erittäin hyvä. Kiva kuulla, mitä Ylellä kerrotaan. Mä uskon, että siellä ollaan todella, ne tykkää aina, kun lasketaan veroja. Ja Yleisradio on kyllä ihan selvästi tässä nyt kansan puolella. Aha. Otsikko kuuluu, päättäjien ei missään tapauksessa kannata puuttua bensan rajuun kallistumiseen, sanovat ekonomistit. Sen sijaan kulutusta pitää vähentää. Aivan oikein. Tämä on kuin taivaan lahja meille kaikille, ettepä pääse liikkumaan. Ne paskiaiset siellä jossain asemakaava-alueen ulkopuolella. Ettekö se voi muuttaa Kallioon niin kuin kaikki muutkin järkevät ihmiset? Hotollihan piti loppua jo viime vuonna. Juuri siellä näin. Maaseudulla vaan jatketaan sitä ajelua. Eikö itsekyydellä ole mitään rajaa? Yleisradio on taas löytänyt tietynlaiset ekonomistit kommentoimaan tietyllä tavalla näitä ajeita. Onko Patomäki vai kuka siellä nyt on tällä kertaa? En mäkään, mä voin katsoa kuka kaavassa siellä. Mutta joo, siis tämä on niin kuin jännää. Tämä tapa, millä näistä keskustellaan, että ei missään tapauksessa. Me myönnetään tässä otsikossa, että kallistuminen on siis rajua. Kyllä. Täällä on Evan-ekonomisti Sanna Kurronen sekä Valtion taloudellisen tutkimuskeskus VATin johtava tutkija Marita Laukkanen, jotka siis toteavat, että kallistumiseen ei ole järkevää puuttua. Markkinatalousperiaatteet siinä ensisijaisesti, siis pelkohan on se, että jos lasketaan vaikka ALV:tä tai vaikka kampaajien ja parturien ALV:tä, niin kato ne paskeiset laittaa sen saman tien hintoihin ja fikkaa sen erotuksen. Eli kuluttaja joutuu maksamaan yhtä paljon kuin aikaisemminkin. Tämähän se pelko. Tämähän on tietysti ihan aiheellinenkin pelko, koska aina välillä näkee näitä nyt en muista ulkoa, mihin uutiseen liittyen. Mutta hei, sen verran jos saan heittää tässä tällaisena nyt vaan niin kuin sormi pystyy, että mistä suuntaan tuulee tyyppisenä havaintona, niin juuri tuossa saavui lentokentältä tänne kuvauksiin ja toisessa päässä Kataloniassa, niin osu silmät, heitäpä mitä maksoi Barcelonassa, niin bensaa. No kyllä se melkein 2 € sielläkin varmaan. On se yli. Oli. Niitä oli eri variansseja. Ja siis sä puhut tuossa aikaisemmin, että 95, kuka järkevähän ei tankkaa 95 vai 98, se on parempaa bensaa. Me on tietenkin on, mutta siis autohan menee lujempaa sillä. Niin joo. Ja sitten jos tietysti 98 ei riitä, niin kuin esimerkiksi meikäläiselle, niin tarvitaan pienmoottoribensiiniä, sitähän saa vain harvoilta asemilta, mutta se oli 100-oktaanista. Okei, pitää olla. Siitä tulee pari heppaa lisää. V6 tykkää boosterissa ja Mersussa molemmissa. Niin, jos on. Jos on V6 tai joku V. Mutta sanonpa, että se oli 2 €, siinä 2 € pikkasen päälle, 2,20 taisi olla kallein bensiinilaatu, mitä siellä paikallisella asemalla tarjottiin. Että ei se nyt niin hirveän paljon halvempaa ole, mutta kuitenkin. Siis Saksassa eivät uskoneet varoituksia, menivät siis kokeilemaan tätä bensan hinnan laskemista. Joo. Ja niillehän kävi sitten niin kuin parturiasiakkaille konsana, vai hetkinen. Mites tässä kävikään? No mites siinä kävi? Iltalehti kirjoittaa tässä, että veronalennus astui voimaan 1.6. Ja Saksassakin uumeltiin etukäteen, että hinnan alennus valuisi öljy-yhtiöiden taskuun, että ei laskisi hinnat. Ei niin. Toisin vaikuttaa käyneen, kirjoittaa Iltalehti, eli laskeeko nyt sitä sitten 30 € edestä per litra. Ja tällä hetkellä tilanne on se, että 95-oktaanisen bensan keskihinta on Saksassa laskenut 2,154 eurosta
1,948 euroa, eli keskihinta oli pudonnut 29,06 senttillä litralta. Mm. Eli näyttäisi, että huoli pois, se siirtyikin hintoihin. Niin, mutta toista se on meillä Suomessa, inahneet yrittäjät, porvarit yrittävät riistää, että ei tähän pidä lähteä. Missään ei ole niin ahneet yrittäjät kuin just niin. Yhdessä vasemmistolaisimmista Euroopan maista. Se, ja se on lähtökohta. Siinähän voi käydä niin, että jos se toimiikin, niin sittenhän se menee kokoomuksen hyväksi tämä. He saavat uuden sulan hattuun. Ja. Eihän me tällaista voida hyväksyä ennen vaaleja. Se on just näin, että kun hyvä osa se ajelee siellä metrollakin, saatana, ei ruveta lipuhintoja laskemaan. Hetkinen, mutta te olette vasemmistopuolue, eikö julkisella kulkuvälillä ole hiljaa? Täällä on mitään tekemistä logiikan kanssa, mitään hintoja ei lasketa missään. Tästä tulee sellainen fiilis, että miksi hallitus vihaa suomalaisia? Ei niin. Sellainen populistinen fiilis, että mikä saatana siinä on, että se mikä voi onnistua jossain Saksassa, niin ei vaan jotenkin tunnu olevan niin kuin mahdollista Suomessa. Mitään, mikä liittyy alkoholiin, bensiiniin tai uhkapeleihin, ei pidä antaa kenenkään muun kuin valtion käsiin. Ja ainoastaan valtiojohdossa on niin fiksuja ihmisiä, että ne tietää, miten nämä hommat toimii. Kieltävät just tämmöinen vaikutelma tästä niin kuin kaikesta tulee. Mm-hmm. Me ollaan tekemisissä jonkun semmoisen eetoksen kanssa, joka täällä leijailee tai jota lisätään pohjaveteestä, kun jengi juo hanasta vettä, niin ne altistuu silleen. Mm. Ja niin kuin se, siis mun vaikutelma on se, että Suomessa kansalaiset on olemassa valtiota varten, eikä niin päin, että valtio on olemassa kansalaisia varten. Ja tämä ero selittää sen, minkä takia Saksan kaltaisessa maassa hallitus tekee päätöksen, että hei, kansalaiset kärsivät korkeiden hintojen ikässä, lasketaan niitä hintoja, kun meillä on siihen välineet. Mm-hmm. Koska he ovat siellä palvelemassa sitä kansaa. Meillä se on enemmän ehkä sellainen tulkinta, mikä on lähempänä autoritaarisia yhteiskuntia kuin kypsiä demokratioita. Et me oikeasti ajatellaan, että kansalaisten tehtävä on kerryttää verotuloja, joita sitten valtio suuressa viisaudessaan käyttää. Tästä jos olet pienen sivutarinan, niin kirosanat yleensä kertoo, mikä on kuskin yhteiskunnassa pyhää. Anglosaksisessa maailmassa kirosanat on monta kertaa seksuaalisviritteisiä, koska se seksi on tietyllä tavalla tabu ja se on piilotettu asia ja näin poispäin. Ja sitten taas katolisissa maissa tuolla Välimeren rannalla, niin ne on perhekeskeisiä kirosanat. Laputaan Madonnaa. Kyllä. Mennään aina äitiin tai siskoon ensinnä näissä loukkauksissa. Ja meillä Suomessa, niin nehän on tosi uskonnollisviritteisiä, useat kirosanat. Meillä on monta suosikkikirosanaa, jotka on kaikki niinku uskontoon lähtee. Helvetti, saatana, jumalauta, perkele, se on totta. Niin, se on monta. Ja sitten mä mietin sitä, että mikä helvetti tämä nyt, onko tämä, niinku, ei tämä uskonto sinänsä ole niin pyhää, mutta mulle tuli niinku mieleen, että voisiko sen kääntää niin sen ajatuksen, että se on esivalta, joka on meillä pyhää. Että sitä pidetään yksinkertaisesti niin tabuna, että sen takia tämä kirosana varastakin on tällainen, että meillä luotetaan, että märistään ja valitetaan kyllä omissa porukoissa, mutta sitten kuitenkin totellaan, kun herra tai rouva jotain määrää. Mä ostan tämän selityksen, koska on tunnistettavissa sellainen rengin uho, joka löytyy kaikista suomalaisista. Joo. Se on sellainen kapina, joka suoritetaan jupisemalla, joka ei kuitenkaan johda toimenpiteisiin, ei vallankumoukseen eikä mihinkään aseelliseen selkkaukseen yleensä, niin, vaan se on nimenomaan sellainen, missä joku tulee sanoa, että hei, muuten nyt kun sä ymmärrät, että on vähän huono suhdanne, niin meidän pitää ruoskia sua sen lisäksi, että sä aivan kaikki duunit. Niin. Niin sitten se renki sanoo, prkele saatana, lötti, ja ottaa paitansa pois. Niin tällainen suhtautuminen meillä kuka ties on, ja tämä on, niinku, on lähempänä niinku slaavilaista tai itäistä traditiota kuin läntistä. Me ollaan Suomessa helvetin herkkiä sen asian suhteen, että meillä on niinku esimerkiksi niinku venäläisiä vaikutteita tässä kulttuurissa paljon enemmän kuin jossain Tsekeissä tai Slovakiassa tai Puolassa. Onko oikeasti noin? On, koska se Neuvostoliiton periodi, se kommunismi kyllä pääsi tuhoamaan kaiken näköistä, mutta jos ajatellaan sitä sellaista niinku venäläistä kulttuuria, niin meillä oli pidempi aika yhdessä Suomella ja Venäjällä tuossa tsaarien aikaa, ja sieltä on tavallaan ne vaikutteet päässyt tulemaan, siinä ei ollut puskurivaltioina Valko-Venäjää ja Ukrainaa. Tiedätkö, mitä mä tarkoitan? Se on meidän rajanaapuri. Voi olla näin. Niin sieltä tulee sellaisia piirteitä, jotka ehkä yhteiskunnassa näkyy semmoisena niin kuin
virkamiesautokratiana. Meillä on virkamiehet, jotka on aika korkealla ja aika ylenkatsovia. Kyllä. Ja se näkyy tavassa, millä Alkoa hoidetaan, niin kuin sanoit, ja millä tavalla, kun valitaan Kepulle tai Kokoomukselle tai Demareille uusi puheenjohtaja, niin aika usein on sellaisia ylimielisiä mulkkuja, jotka puhuu kuin lapsille. Niin jännä juttu. Jännä juttu, mikä sattuma. Ehkä näinkin. Siis eniten itse ihailen siis Annika Saarikkoa kyllä. Se, kun hän sillä lailla mairiasti hymyillen ilmoittelee, mikä se oli se A-studio vai vastaava, missä Halla-ahon kanssa, kun se puhuu sille jollekin lapselle. Mä tiedän, siis, minä en voi ratkaisuksi muuttua, Jussi. Saatana! Tiedätkö, kun Pulp Fictionissa on tämä Taru-Hoistarin kohta, missä tulee ne sen ruumiin kanssa Jimin asunnolle. Ja sitten look Jimmy, että se on aina sille Jimmy, niin se huutaa, se hahmotaa, don't Jimmy me Jules. Niin siinä on vähän tämä sama juttu, että tiedätkö, että kun sä toinen ottaa sun etunimen ja lässyttää sulle jotain ensin ja sitten sanoo aina loppuun Arto. Se on Arto. Se on alentuva. Niin. Se on alentuva. Sehän on siis tällaista... Alentuminen on jännä suomen kielen sana, se on alentavaa. Mm. Sehän on se käytännön tarkoitus. Älä artottele mua, joo. On se niin kuin suomi. Se on vähän niin kuin, Suomessahan ei ole periaate, missä niin kuin toisen nimeä pitäisi sanoa, kuin jossain Itävallassa tai Yhdysvallassa. Niin kyllä. Puheluaikana sanoo 4 kertaa toisen nimi. Niin. Suomessa on se, että mikä Arto mä sulle on. Mutta selvää on kaikesta tästä, just niin kuin tämä tulee syvältä kulttuurista, tämä meidän suhde valtioon. Ja selvää on, että Suomessa valtio syö aina ensimmäisenä. Talon pojat ja maaorjat ja torpparit ja kaikki... Se porukka, mistä me koostutaan, niin me odotetaan vuoroamme kiltisti ja syödään vaikka laihempaa velliä, kunhan valtio saa omansa. Ja niin, se on kyllä taattu kaikin puoli. Ilmeisesti tilanne ei ole kuitenkaan niin paha vielä, että 3 euron litrahinta bensassa, niin se nyt on ihan doable. Ajako sitten vähemmän autolla? Mitäs vittu ajavat keskiluokalla autolla? Keskiluokalla on liikaa rahaa. Edelleenkin on Suomessa ihmisiä, joilla ei ole varaa autoon. Se on ihan mahdollista. Kyllä. Saatetaan tilanne, missä kellään ei ole kohta enää varaa autoon. Siis hämmästyttävää, miten tämä mennään fiksata. Ilmeisesti Saksasta voidaan ottaa vaikutteita, kunhan se ei liity esimerkiksi viinin kotiakeluun tai polttoaineveroon. Niin, no okei, toi on hyvä pointti kanssa ottaa esille. Eli me voidaan ottaa siis aina vaikutteita Ruotsista tai Saksasta tai muista verrokkimaista, mutta ei silloin, kun sillä mennään näin takalaittomasti yli. Joo, ja siis me otetaan nimenomaan suuria rakenteita sieltä. Me lainataan Saksasta tapamilla armeija tai yliopistolaitos järjestetään. Me otetaan byrokratia idästä, mutta sitten jollain tavalla niin kuin tällä käytännön tasolla me ollaan jumissa jossain siinä vanhassa ikiaikaisessa yhteiskuntasuhteessa, siis tässä sopimuksessa, mikä kansalaisen ja valtion välillä on näkymättömällä musteella kirjoitettu, niin siinä ilmeisesti lukee, että me ollaan jonkin sortin torppareita ikuisesti. Muistakaa aina, että tämä on ihan oikein meille tämä korkea polttoaineen hinta, koska meillähän on lyhyet välimatkat joka paikkaan, ja eikö niin julkinen liikenne toimii täydellisesti, koska kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas. Kaksi kolmosen kyydittää. B-ly. Ohjelman teille tarjoaa Power.